15. 10. 5. 8. Pitkä vasen K miinus yli 150. Oikee K miinus yli keventää ja siellä on joku pihalla. Pidä siinä sisällä 100. Vasen K yli sisältä 5. Nyppy hyppää suoraan 7. Nyppy hyppää suoraan 9. Nyppy hyppää suoraan ja oikee helppo lopussa yli. Hyppää suoraan 5. Oikee K miinus pidä. Ja vasen K. Ja vasen K 8. Pirun pitkä oikee eri älä tarkka. Lopussa yli 7. Vasen K älä kivi 5. Nyppy 5. Nyppy 5. Pitkä nyppy 8. Nyppy hyppää 9. Vasen K kivi sisällä. Pidä sisällä 7. Hyppy suoraan 4. Vasen K. 100. Nyppy hyppää, ota näin aina vähän pois. 100. 4. Nyppy 7. Pitkä nyppy ja huomio vasen K yli kirraa. Jatkuu oikee K. 4. Nyppy 9, oikee nopee plus pidä ja vasen nopee kivi sisällä. 250. Nyppy hyppää 4. Nyppy 1, vasen K. 8, vasen nopea risteys 4. Paali. Oikee helppo jää, jatkuu oikee nopea risteys paali. 120. Tosi tarkka osuus on nytten. Lyhyt oikee eri ja lyhyt vasen eri. 2 oikee K ja vasen K miinus 2. Lyhyt vasen K 4. Oikee helppo lopussa yli 8. Huomio pitkä vasen hidas ylös 2. Oikee nopee tiukka 8. Vasen nopee risteys. Ja pitkä oikee nopee tiukka 2. Vasen nopee risteys 9. Lyhyt oikee K yli sisältä hyppää 100. Nyppy ja oikee helppo jatkuu vasen helppo yli 9. Oikee nopea risteys paali 4. Pitkä oikee eri 5. Nyppy ja oikee eri yli suoraan 7. Nyppy suoraan 6. Pitkä oikee eri kirraa 100. Kirraa. Pikkunyppy 8. Vasen nopee paali. Aukee pitkänä. 3. Oikee nopee ylös paali. 2. Nyppy ja oikee täys 150. Vasen täys 100. Oikee nopea risteys asfaltilla, liukas paali. Oikeelle. 100. Lyhyt vasen K 8. Oikee nopea plus 8. Nyppy ja lyhyt vasen eri 110. Lyhyt vasen täys yli 8.
Nyppy 8, huomio nyppy 3, pitkä vasen eri. Toistan nyppy 3, pitkä vasen eri. 150. Oikein nopea plus maali. 250. Vasen eri. 250. Seuraa sähkölinjoja, näet mihin menee tie. Huomio oikein nopea risteys, paali. $200. Nyppy 120. Huomio vasen hidas risteys, paali. Lyhyt oikein helppo yli. 5. Nyppy ja vasen täys. 150. Lyhyt oikein eri. 9. Lyhyt vasen helppo yli. Pitkän nypyn ja lyhyt oikein helppo alas. Pidä 4. Huomio vasen K. Pidä ja oikein nopea. Paali. 200. Vasen nopea risteys, paali, pyöreä. Aukee pitkänä. 5. Oikein nopea plus 3. Huomio, vasen helppo 4. Vasen nopea risteys, paali. 4. Pienelle tielle. Nyppy sido, hyppää 3, vasen nopee. 4. Vasen eri paali ja oikein nopea plus. Jatkuu. Vasen eri. 3. Lyhyt oikein eri ja lyhyt vasen eri. Jatkuu pitkä oikein eri paali sisällä. Lopussa yli suoraan ja lyhyt vasen helppo. 2. Nyppy lyhyt vasen eri. 5. Huomio nyppy 2 pitkä oikein hidas. Kirraa. Todella tiukka. 6. Vasen nopea plus 4. Lyhyt vasen helppo ja lyhyt oikein eri. Lopussa yli suoraan. 7. Lyhyt oikein K6. Lyhyt oikein ja toistan lyhyt oikein ja vasen nopea plus. 5. Huomio vasen helppo ja nyppy pitkä oikein eri. Toistan huomio vasen helppo ja nyppy pitkä oikein eri. 5. Huomio nyppy 1 pitkä vasen nopea plus. Toistan huomio nyppy 1 pitkä vasen nopea plus. Ja lyhyt oikein K. 2. Nyppy 1 lyhyt. Nyppy 1 vasen eri. 7. Oikein helppo. Nyppy oikein helppo. 3. Huomio nyppy 1 vasen nopea maaliin. Ja pitkä oikein nopea.